ei pääse teille. Välillä ei jaksa nyt. Mä haluan niitä vaan yksin, mä en jaksa kaveri. Mä laitan liikaa, kato. Mä laitan Instagram liikaa. Mäkin laitoin. Säkin laitoit. Tonnen. No. Näytän, miten me hakataan tässä. Mä muokaan. Elikkä se tarkoittaa, mä poissan. Mä en halua puhua tää tyhmätään, että mä otan heti pois. Mä laitan ja nyt te vaihtaa kokonaan päivää vaan, jos haluat tehdäkään. Nyt mä laitan pausseen. No niin, nyt mä näytin. Kato, nyt koko ajan teette tälleen. Se olisi moro.